Niin, kokeillaan. Flashback. Eihän noista voi tehdä mitään. Hyvät naiset ja herrat, tänään meillä on tulkas tähän riikkiin. Mä pääsen tähän. Anti pala. Mitä sorkkona ampumaan? On muuten kirkasta, jumalauta. Joo, saata. Nyt rupee näkeen. Ei jumalata. Koin valaistumista. Ei täällä oo mitään. Joo, kirkasta valaistuminen. Ai, nyt kuule ei ole niin paljon tekemään syntiä kuin ehti. Joo.